No niin, ja matka jatkuu. Oho, täällä on yllättävän vähän porukkaa tähän aikaan. Kello on 1:30. Joko jännittää tatuoinnin otto? Eikö? Ensi kohta. Ei ole hirveästi muuttunut tämä paikka kyllä viime vuodesta. Onkohan tänne tullut lisää oikeastaan mitään muuta kuin toi Tivoli Härveli? Missähän se puliakka nyt on? Tossahan toi on, suoraan edessä. Suomi-ruokaa. Moikka moikka. Tervetuloa Suomi-ruokaa, parasruokaa. Are you hungry now? No, really. Okay, on the way back. Okay. Okay, hyvä. Tos. Vittu. Aina on tuo sama pulli. Miksi haluta Suomi-ravintola? Meillä on Muppet-baari ja karaoke. Jipii. Tosi hyvä paikka. No niin. Siinähän tää on. Jee. Siinä oli heti flyerin jakaja. Tule. Kuuma. No, milloinpa täällä ei olisi. Viimeinen kokonainen päivä täällä. Huomenna lähtis lento takaisin. Onko tähän tullut joku tämmönen isompi kauppa? En muista kyllä. Oikealla hyvä venäläinen keittiö. Käytiin viime kesänä 2 syömässä. Tosi hyvä ruoka ja halpa. Tää nyt jumahti taas. Ei osaa vaan käyttää. Hienoja taideteoksia. Terve. Ei täällä ole mitään muuta kuin hotelleja ja juottoloita ja ruokapaikkoja. Joka paikassa heiluu Suomen liput. On vähän röttelytakseja. Cocktailbaar. Ei oo kovin houkutteleva. Tai mikäpä täällä olisi. Täällä on ambulanssi. Kohta tämä pahenee. Alku oli yllättävän helppo. Helpolla päästiin. Eikö nää oo sitten herännyt nää sisäänheittäjät sun muut? Voi kyllä varmaan sekin olla. En tiedä. Paikallinen apteekki. Siinä on tosi epäilyttävän näköinen rahanvaihto paikka. Huonot kurssit. No niin, ja siellä on seuraava sisäänheittäjä. Ei tarvitse kiinnostua meistä näköjään. Parempi ehkä niin. Ei kiinnostunut. Niinpä niin. Hello? No.
Tämähän meni yllättävän helposti. Montako tuossa tuli 3? Tosi helposti. Tuossa olisi ollut kyllä tänä veliko Tarnavoon niin 70 levaa. No on se kyllä toiselta 35 € per naama. Niin. Välillä pitää täällä varoa, etteikä mennä tien yli. Koska eihän nää nyt varmaan päälle aja, mutta silti. Siinä on vähän lisää epäilyttäviä rahanvaistoja. Ei oo kylläkään auki. Katsotaan poliisit kumminkin tähän ratsioita noin. Puhuppas vähän Bulgaria. Osaatpas? Mikä se oli? Paremmin. Se on oma kieli. No niin, no mulla on vähän oma kieli, mitä ei tarkoita mitään. Oliko se, ei se ollut Nautoro, kun vittu, mikä se oli? Niin, no se on minun oma. Mikä se oli, joku Dobro? Jaha. Yeah. Katsotaanpa, miten päästään sinne sinun tatuointipaikkaan. Vielä kannattaa edes kuvaa. Edessä näkyy viime kesältä ainut paikka, missä meitä ehkä huijattiin. No, muutamalle vaan sinne tänne. Ei taloutta kaada. Tosi hyvin tää meni. Nyt tuli porukka nyt huutamaan. Jees. No, mä ranta on sitten toinen juttu. Täälläkin on kyllä nyt väliä. Kyllä hyvin mahtuu käppäillä. No niin. Sitten mennään tähän paikkaan. Hammeraftoon. Mä voin käydä hakea sitä rahaa. Hello.